Terve vaan kaikille ja kiitoksia kutsusta tulla kertomaan meidän kyselystä. Olen tosissaan tuon teille terveisiä Vaarojen maratonilta. Olen käynyt pyöräyttämässä nilkkani siellä sopivasti, mutta oli sen verran hyvä tilaisuus tulla kertomaan näitä asioita, että en malttanut jättää käyttämättä. Käyn sitten kuvauttamassa tämän huomenna. Eli me on viime kesänä heinäkuussa laitettu eteenpäin tällainen monimuotoiset perheet valtakunnallinen LAPE-kysely, missä me haluttiin selvittää sähköisen kyselyn avulla, että miten meidän järjestötoimijoita tunnetaan, kuinka ja mistä monimuotoisista perheistä on saatu tietoa ja millaista tietoa sitten vielä aiheesta ehkä tarvitaan. Ja sitten myöskin haluttiin selvittää sitä, että miten tämä LAPE-uudistus on tuonut uusia hyviä käytäntöjä ottaa huomioon monimuotoisia perheitä tuolla alueilla. Ja nyt sitten näistä tuloksista oli puhe, että vähän teille täällä kerron. Elikkä tuossa on vielä vähän laitettu niitä syitä, että miksi tähän kyselyyn lähdettiin. Elikkä ajatus on se, että yksi keskeinen periaate siellä LAPE-uudistuksessa oli se, että me löydettäisiin keinoja monimuotoisten perheiden huomioon ottamiseksi siellä palveluissa. Ja saataisiin koottua niitä hyviä käytäntöjä tässä uudistustyössä. Siitä löytyy vähän tietoa meidän vastaajista. Oltiin itse tosi tyytyväisiä, koska kysely oli kesällä. Ja se kuitenkin tavoitti sitten elokuun loppuun mennessä näinkin monta vastaajaa. Sieltä löytyy vähän ajatuksia siitä, että ketä meidän kyselyyn vastasi, osaatte lukea sieltä itse. Isoista kunnista oli pääasiallisesti meidän vastaajat, että pienten kuntien vastaajia on tässä 11%, sen takia en lähde niitä hirveästi vertailemaan. Neuvolasta, koulusta, varhaiskasvatuksesta, lastensuojelusta oli meidän pääasialliset vastaajat, ja sitten nämä muut palvelut käsittää pääasiassa erilaisia asiantuntijoita ja erikoissairaanhoidon työntekijöitä, myös jonkun verran opiskelijoita ja semmoisia niin sanottuja LAPEn tuntityöläisiä. Tässä on sitten ajatus siitä, että kuinka paljon siellä palveluissa meidän perhetyypit vierailee, paljonko heitä kohdataan. Ja niin kuin huomaatte, niin lapsettomat perheet mielletään asiakasryhmäksi, joka ei juurikaan meidän palveluita käytä. Ja tämä on silleen mielenkiintoinen ajatus, että me ei monestikaan ehkä ymmärretä sitä, että lapsettomuus on ikään kuin kokemus. Se voi olla sellainen tausta, mikä mulla on, vaikka mulla olisi 5 tai 6 lasta sen kokemuksen jälkeen. Ja sillä me aina yritetään muistuttaa, että myös ne lapsettomat perheet on meidän asiakkaita. No sitten kun mennään tähän koulutukseen ja osaamiseen, mistä me nyt oltiin isosti kiinnostuneita, niin täällä oikeasti huomataan, että kun meidän väkeä koulutetaan, niin ammattikorkeakouluissa nämä meidän perheryhmät ei tule kauheasti niin kuin esiin. Tällä hetkellä mulla on tieto, että Laureassa on yksi kurssi, joka on vapaasti valittava ammattikorkeakouluille tai opiskelijoille, ja sitä saa terveydenhoitajat ja sosionomit valita sieltä. Ja se on ihan nimeltään monimuotoisten perheiden kohtaaminen. Muut perheryhmät sitten varmaan ripotellaan sinne erilaisiin opintoihin, mutta hirveästi paljon ei ole meidän perheryhmistä koulutusta saatu. Sitten me kysyttiin, että oletko osallistunut järjestöjen tuottamaan koulutukseen. Ja sieltäkin jonkun verran vastaajia löytyy, että on osallistuttu ehkä vähiten leskiperheistä, lapsettomista perheistä on saatu koulutusta. Ja tämä varmastikin menee meidän järjestöjen piikkiin, että siellä ei ole ollut resursseja niin paljon kouluttaa ammattilaisia. Mutta että tyytyväisiä ollaan siitä, että on saatu teitä kouluttaa. Tämä oli sitten se suosituimman rastin paikka. En ole saanut koulutusta kyseisestä perheryhmästä. Ja tämä on
itsestäni aika surullista katsottavaa, jos ajattelee, että asioin tuolla palveluissa perheiden tai perheen äitinä itsekin. Niin se, että meillä on valtavan vähän sitä tietoa. Me tehtiin tällainen kysely silloin, kun meidän hanke aikana alkoi 2014 ja haluttiin vähän selvittää sitä, että mistä lähdetään liikenteeseen, mitä lähdetään tekemään. Ja tämä sama kysymys oli silloin meillä myös palveluihin suunnattu ja siellä oli vähän vähempi vastaajia. Oli pikkusen vaille 200 vastaajaa. Ja tuosta nyt sitten voi nähdä näitä palkkeja. 18 on tämä vihreä ja sininen on silloin, kun hanke alkoi, eli 4 vuotta sitten, 14. Ja osassa porukoita on menty jopa sitten koulutuksen osalta vähän alaspäin, eli ei ole niinkään paljon saatu sitä koulutusta kuin aikaisempina vuosina. Syytä sille en ihan hirveästi osaa teille kertoa, mutta että näin hyö kokevat. Sitten myös järjestöjen tuottamaa koulutusta vähän vertailtiin, laitettiin niitä ylös, niin siellä nähdään sitten se, mikä tiedettiin itsekin, että osittain ollaan saatu lisää rahaa ammattilaisten koulutukseen ja ollaan päästy kouluttaa ammattilaisina koko porukalla niin kuin meidän hankkeen toimesta. Ja sitten se näkyy siellä, että niitä koulutuksia osassa perheryhmiä on saatu lisää. Jossain sitten taas mennyt vähän laskusuuntaan. No nyt sitten kun mietitään tätä LAPE-uudistusta ja järjestöjen kanssa tehtyä yhteistyötä, mikä olisi tässä niin kuin sellainen iso tavoite, niin tämä on semmoinen keskeinen kalvo, mihin halutaan, että kaikki kiinnittää huomiota. Ei näytä nätiltä meidän luvut. Se, mistä se ehkä isosti kertoo, niin se kertoo siitä, että järjestöissä toimivilla vapaaehtoisilla ei ole resursseja tulla mukaan tällaiseen työskentelyyn. Meillä on isoja järjestöjä, joilla on töissä olevaa porukkaa ja ne pystyy tekemään töitä LAPE-uudistuksessa ja siellä pystyvät vaikuttamaan. Mutta sitten kun puhutaan pienistä perhejärjestöistä, joita alueellisesti on ehkä muutama hassu vapaaehtoinen, niin siellä ei ole sitä resurssia sitten laittaa näihin uudistustalkoisiin. Tuossa on sitten vielä vertailua siitä, että mitä on 4 vuoden aikana tapahtunut. Ja osassa tosi hyvää nousua. On nähty, että järjestötyöntekijät on otettu hyvin mukaan ja saatukin sitä yhteistyötä rakennettua. Ja sitten osassa porukoita on sitten selkeästi menty pienempään suuntaan, että ei ole ehkä enää sitten niitä yhteistyökuvioita niin päässyt rakentumaan. Nämähän nyt tarkoittaa siis kaikkia vertaistukiryhmiä, mitä vedetään yhdessä ammattilaiset ja vapaaehtoiset. Ja ennen ainakin oli tämmöinen Lapaset perhevalmennus, missä oli sitten ammattilainen ja kokemusasiantuntija tai joku vapaaehtoinen vetämässä. Mitä missäkin. Ja sitten oltiin kiinnostuneita siitä, että ootko tietoinen, että onko alueellasi meidän järjestötoimintaa. Ja tämä on kanssa aika pysäyttävä kalvo. Eli mitä pienempiin perheporukoihin mennään, niin sitä vähemmän meillä on tietoa, että onko täällä meidän omalla paikkakunnalla tätä järjestöä olemassa. Se, mikä hämää, on pakko sanoa ammattilaisten puolustukseksi, on se, että ne järjestöt ei välttämättä toimi tällä nimellä siellä alueella. Eli joskus tällainen kahden kulttuurin perheet tai sijaisperheet tai lapsikuolemaperheet ei välttämättä nyt sano mulle mitään, että okei, että ei meillä varmaan ole, en ole varma. Mutta silti tämä on aika sellainen kuvaava ja kertova siitä, että kuinka paljon meillä on ammattilaisina aikaa ottaa selvää, että mitä kaikkea siellä omalla alueella
tapahtuu. Ja sitten taas, että kuinka paljon sieltä järjestöistä on niitä vapaaehtoisia, joilla on resursseja käydä kertomassa niissä palveluissa, että ketä me ollaan ja missä me toimitaan ja mistä meidät löytää. No mitä sitten kansa tykkää, että minkälaisia uudistuksia LAPE-työskentely on tuonut? Perhekeskuksia, niiltä odotetaan nyt paljon. Se ajatus siitä, että perhekeskukset tuo kaikki toimijat yhteen, on mun mielestä tosi hieno ja toivon, että näin tapahtuu. Toivon, että myös pienet järjestöt löytää sieltä paikkansa. Koulutusta ja uuden tiedon tarpeita. Se on ihan selvä homma, että sitten kun asioista lähdetään kyselemään, niin niistä löytyy lisää kysymyksiä ja ihmiset ehkä havahtuu sille, että tästä en paljon tiedäkään. Jotakin koulutuksia alueella on ollut ja ihan siis nimellä monimuotoisten perheiden kohtaaminen, niin sieltä myös pystyy lukemaan, että tätäkin on opiskeltu. No sitten oli vastauksia, että en tiedä tai ehkä meillä ei ole tehty mitään, että työt on vielä kesken. Ja sitten sieltä löytyi myös meille sellainen ajatus, että voisitte olla paremmin mukana tässä uudistuksessa ja tulla mukaan näihin talkoisiin, mikä on varmasti ihan totta. No, minkälaista tietoa me sitten voitaisiin tarjota vielä, niin olisi nimenomaan tämmöiset tukipalvelusivustot, mitä, missä, milloin, kenelle. Ja aika nätisti Suvi toi tähän niin kuin sellaisen yhden mallin, että mitä voitaisiin tarjota. Et se vaan, että sit löydettäisiin niitä resursseja päivittää näitä niin kuin yhteistyö ja näitä sivustoja, mistä sitten helposti löytäisi sen. Ja tykkäsin, aamupäivällä oli kompassi. Olitko ehkä sä puhumassa siitä kompassimallista, niin se oli kans ehkä semmoinen, mistä tykkäsin, että siinä vois olla yksi tällainen ajatus. Sitten ihan konkreettisia tietoja, taitoja kohdata erilaisia perheitä, lainsäädäntötietoa, perheiden saamia etuuksia, tukia, niistä tiedettiin vähän. Ja sitten perheiden kriisitilanteisiin semmoisia konkreettisia ohjeita, neuvoja. Sitä meiltä pyydettiin ja sitä ehkä pystytään vielä teille tarjoamaan. Siinä on kuva kauniista kolista, missä kävin nilkkani pyöräyttämässä. Kiitoksia teille kovasti. Joo, kiitoksia. Kiitoksia Jenni tässä. Tämä oli mielenkiintoista kuulla näitä tuloksia siitä, että kuinka paljon erilaista tietoa on saatu. Että sen verran mä olisin sulta halunnut kysyä tähän yhdenvertaisuuteenkin liittyen, että teille ei siis ollut mukana erityistarpeisia. Oli, mutta se ei tässä nyt sitten ehkä näkynyt näissä tuloksissa, vai miten? Eli meidän kyselyssä oli tosissaan erityislasten perheet mukana, mutta on nyt sitten Leijonaimonen kanssa sovittu, että he käyttää tämän aineiston itse. Eli sitten he puhuu siitä itse. Hyvä, kiitoksia. Tämä oli vaan ihan tällaisena tarkentavana kysymyksenä.